rakennuksia, vaan onko ne muuta rakennuksia niin kuin perustan tapaasta? Viisas pyöräilijä. Tää meinaa oikoa. Niin. Pauka, paikallinen paukapää. Tosta sitten kun tuolta pääsee. Koska ei tähän, no on siinä merkki tossa. Siis sinnehän me oltiin tulossakin. Kyllähän mä sen tiesin, vaikka mä sanon heti sanottua. Mä oltiin tulossa tänne rauhoille. Ihan suuri, että tiedot niin. Niin. Expressi mulle tää elintarvikkeen liike. Ai jumalauta. Oli se. Ehkä mä kierron on kyllä lähtössä. Nyt tää pohja on kiinni. Tulee vähemmän silleen tota rekisterilappuun naarmuja. Meinasin kolauttaa pääni. Miks? Keipa. Tästä sitä on tullut kuorma-autolla, että kohta nähdään, se oli muuten konti, joka hävillä. Tuosta polkupyörämainoksesta mulla on kuva. Mikä tuossa on ylhäällä? Ollin pyörä. Tai jonkun muun suomisen. Niin. Niin, suomisen Olli. Tai jonkun muun suomisen, jos ei Olli. Ekspertti. Ei vaan ekspertikkos ostettiin. Voi paska, toi on huoltoja sallittu. Oh. Sen takia se yksi auto muuten sinne varmaan seisokaan se mietti, mihinkä päin se menisi. Just. Voi paska, kyllä tosta ennen se ajaa. Katsotaan. No tuolta pääsee takaisinpäin sitten. Toisaalta kun mennään toiseen suuntaan, niin ei häikäsekään. Mitä täällä on? Jotain häppäliinkiä? Vähän näyttää siltä, kun täällä on niin paljon väkeä. Jotain peliä siellä.
Tuonnekin on ajokielto, mutta tuonne suuntaan. Seuraava Volvoa. Tuollakin on samaan suuntaan, ei sinne kannata mennä. No itse asiassa se menee samaan suuntaan, mihin se Volvo on. Niin. Kun tietäis pääseekö tosta tonne päin, niin mikään ei estäisi kyllä niin kuin ajamasta sinne. No, ja varmaan ajaa siellä, se Volvo menee sinne päin ja kyllä sieltä sitten. Se kato, missä me just käveltiin. Niin, mutta se, mitkä meidän pitäisi mennä, niin me ei voida päästä sitä oikeaan. Sinne on. Taas teatterin kunnolla, ja se jätsikin kari on edelleen kiinni.
Jos me oltais tultu tuolta, jos me oltais päästy silleen sieltä mistä niinku meidän piittiin. Tuoda vähän matkaa. Tässä oli joskus Viivi Lönnin suunnittelema siis lysiautossa. Tuli vaan mieleen tällainen pikanttinen yksityiskohta. Eihän tää ollaan katsot kaupungin keskustassa. Täällä täytyy vähän hiljentellä välillä. No, mitä se on? Mä en ole ihan varma, mutta mä luulisin, että meidän pitää mennä tuonne. Joo. Kyllä meidän pitää mennä sinne. Me joskus etsimme tuohon City Marketin sinne lastauslahja tuonne ovenkahvaan pullakoukku, niin yöksi se säily siellä yönä. Turun siinä. Kato, Raun, toi on peruskorjattu. Mulla on kuva tosta talosta, kun se on ollut siis niinku huonossa kuosissa. Niin toi rauta. Niin. Oliko se, kuvasitko sä silloin, kun käytiin täällä sä jotain täällä? Paljon mahdollista. Niin. Mä oon kyllä yritetty ymmärrys, että huoneet toi karvekkiin. Tässä on se leipo, ainakin ollut joskus. Ja siinä on se veturi, mikä on aina ollut. Täytyy muistaa, eli veturin kohdalta vasemmalle. Mä haluan kuvata sen nytkin pois lähteessä. Ja pistää sitten rinnakkain. Siinä on pitkä yhdistely. Mm. Siinä on kaksi puoliperä.